No niin, jotain vähän erilaista tällä kertaa, eli Nick Beard, The Federal Destiny. Katsotaas, minne tämä rummisimulaattori meidät vie tällä kertaa. Mä ihan Facebookia. Luojalle kiitos kauniista tyttärestäni. Kukaan ei kiinnosta sinun haarahedelmästäsi, sinä likainen narttu. Ihan by the way, Jumala ei ole olemassa. Joo, mä näytin tuolle tyhmälle fundamentalistille kukaan pomo. Tätä pitää juhlia parilla juustonaksulla. Mitä vittua, missä mun juustonaksut on? Äiti! Sen olisi parempi olla pesemättä mun flashlightia taas, perhana. Joo, mä juon tätä kamaa niin kuin se olisi mun työ. Perin yhden alas jo aikaisemmin tossa. Mitäs mun tietokoneella on? Mä voin poonata nyypejä tyhjällä vattalla. Joo, tässä on mun kokoelma. Näitä harvinaisia twinkkejä. Musta tulee joku rikas mies joskus. Näitten avulla. Ei mulla väsytä kyllä. Joo. Jos täällä on. Joo. Mä näen kyllä torakoita sulla tuolla. Perkelee näin. Äitin pitäis siivota kaikki tää paska. Joo, mä skippaan tää. Pizza on istunut täällä jo kuukausi. Joo. Jätetään välistä. Moi parkeille, kuka kippas mun punaisen koodin alas? Saakeli. Joo, mä tein näistä kerran semmonen sen pienen pyramidin näillä pulloilla, kato. Mulla oli tommonen isompikin, mutta mun äiti heitti sen menee. Mun äiti on oikeasti Hitleri. True fact. Tiedätkö, että ruotsi on lyhennelmä rumia ukkoja on tänään sekaisin Intiassa. No. Toimi. Fedora. Todellisena herrasmiehen merkki. Älä koskaan lähde kotoa ilman sitä. Napattiin Nikin Fedora mukaan. No. En mä kyllä ala valehtelee. Mä näytän tosi hyvältä tässä nahkatakissa. Joo, karkohuusut. All the way. Niin käytännöllistä. Voi Ron Ball, susta tulee joskus presidentti. Äiti, missä sä oot? Mä oikeesti kuolen, jos mä en saa jotain juustonaksuja tosi nopeesti. Oota! Mä kusetin vaan. Voi perse. Kannattaa etsiä jostain juustonaksuja ja nopeita. Missä ne on? Älä ysätä mua. Kukat? Hitler joi teetä. Tää mun äidin viiniräkki. Mä en siedä tota kamaa, mutta mä voin juoda oikeesti vaan mikro... Lasketettu jo niinku Strella Arthur toiseen. Juustonaksut! Yes, mä tein sen! Nappasin parit juustonaksut mukaan. Joo, toi oli. Läheltä piti tilanne. Mä voin ottaa, että mä napsin nää suuhun ja... Narskutan oikein kunnolla. Mountain Brun kanssa. Kuka perkele tuolla nyt on? Mä koitan niinku juhlia täällä. Mä lautaa. Joo, tullaan. Joo, ihan hetki. Mun pitää kattoo nää. Ei ne oo... Noita. Ei ne oo sarjakuvia. Ne on graafisia novelleja.
perkele. Joo joo, tullaan. Hei, kuka täällä oikein sipuleita pilkkoo? Makeita maissia. Jee. Enemmän niinku paskia. Joo, mä keksin paremmin joskus. Joo, joskus mä join tuota punaista koolia suoraan viinilasista, mutta koska näin, niin ne oikein eliitit tekee, kato. Joo, joo, tullaan kohta. Mun pitää tsekata. Äiti, vastaa jo, siellä on joku ovella. Perkele, mihinkä se oikein häippäs? Äiti, perkele. Hello. Sup, bro? Joo, kuuletko sä ne hyvät uutiset? Ne tekee satunnaisille oville koputtamista sesta. Laitonta. Ei kun ne hyvät uutiset herrastamme Jumalasta. Tiesitkö, että sinun ikuinen sielusi on tässä linjalla? Aha, sun nimes on Wooly. Ainoa juttu, mikä on sun ja helvetissä palamisen välillä on meidän Jumalan sanamme. Hahaha, Wooly, en voi usko sitä. Tämä on paskin nimi, mitä on koskaan kuullut mun elämässä. Jos sä pistät nimes tänne mun ostetuslistaan, niin sä voit tulla meidän superhauskalle kokoille. Yhdelle uuden mallille. Bible bingo. Joo, Raamattu bingo. Voi mies. On kyljet. Mä voin uskoa, että joku antaisi sulle tommosen nimen. No oikeestaan, hei, Wooly. Niin mitä? Ootko sä koskaan kuunut oven tekemään tätä ääntä? Kops. Joo. No, toi oli vitun ärsyttävää. Oikeesti, ei nyt taas tätä paskaa. Sä oot vieläkin täällä. Joo. On ihan okei, jos sä et halua puhua sitä jutusta, mutta voisinko mä käyttää sun veskiä? En mä tiedä. Voisitko sä? Mikä hemmetti toi oli? Miksi kaikki koputtaa mun paskaa tänään? Voi perse, kato sitä seinää. Äitin irhaa mut. Kuinka tää voisi tapahtua? Oi. It's Ron Paul! Nyt alko tapahtuu. Mitä sä tarkoittaa, mitä tapahtuu? Ei oo tarkkaan aikaa selittää. Tule kanssani, jos haluat elää. Come with me if you want to live. Tohtori Paul, voitko allekirjoittaa minun Fedorani? Joo, eikä meidän pitää painoa hemmettiin täällä. Eteenpäin! Kohti vapausreikää! Meidän pitää mennä tuonne Toplel tukikohtaan. Meidän tehtävä on tuoda sun takas yhtenä kappaleena ennen kuin no, toi oli tosi ärsyttävää kyllä. Meillä ei enää aikaa. Ne lähestyy. Kuka? Ranskalaiset? Ei kuulostanut siltä, että ne puhuin ranskaa. Vielä pahempaa. No, Reddit Army. Voi Reddit. No. Meidän klikeissä on niin paljon voimaa. Olemme vasta nyt alkaneet muuttaa maailmaa. Takaisin piruvie. En anna teidän tehdä samaa meille kuin mitä teit Saganille. Kukaan ei sitä ansaitse. Muuttakaa maailmaa. Ääniemme kautta. Tahtomme kautta. Yhdessä me otamme takaisin maailman. Liittykää meihin, niin me annetaan elämällenne tarkoitus. En koskaan liity teihin, friikkeihin.
Ei mitään vaikutusta. Mitä hemmettiä sä ees? Enkä ottanut silmää. Onko nää jotain superihmisiä vai? Ootko nyt ihan varma, että sä on vaan niinku huono kuntona? Hei bro, mä liftaan joka hemmetin päivä. Ootko sä ees aloittanut voimia? Voimannostoa, häh? Ei mun tarvitse treenata. Mä pysyn kunnossa vain harjoittamalla ihmisoikeuksiani. Tai noita. No. Reddit-armi oli täällä, hahaha. Oi. Oi perse. Mulla on nikusessa. Nick, älä luovuta. Oot treenannut tätä. Tähän koko elämäsi. Mistä hemmetistä sä oikein puhut? Kaikki ne tunnit, jotka sä oot istunut tietokoneen edessä, noobeja poonatessasi internetissä. Se oli kaikki tätä varten. Toplelle. Se on kipen pitänyt sinua silmällä tämän koko ajan. Mä kirjaimellisesti kuolin ennen kuin sä oot ehtinyt selittää ton paska. Sinusta on tultava yhtä näppäimistösi kanssa. Anna Butthurtin mennä lävitsesi. Minulla on niin euforin ollut, kuin voisin tehdä mitä tahansa. Aina vittuun saatana aivopesty trokolytyytti. Kuin pelin vahinkoa. Minulle näytettiin kukaan pova. Me hemmettiin. Hyvää työtä, niin nyt lähetetään nää lopetkin pervot takaisin, mihinkä ne kuuluu. Nick oppii leimahduksen. Hei! Hei, kakara! Varo! Ahaha, sinusta on tullut uhri minun flimflamilleni. Sunnottiin. Reddiani nappas huulista kiinni. Ai, ne sai minut! Rekkiäni peti huulin pois. Autan ystävääsi, mutta sinun pitää pidätellä sitä viimeistä tiedossa. Ota vähän juustonaksuja. No niin, juustonaksut palauttivat Nickin rohkeuden takaisin huippuunsa. Ron painattaa huulin hyökkääjän perään. Olet on sankarini, Dr. Hall. Ja hän ei ole minun ystäväni. Liekki! Lyökkää! Oi! Karma, anna minulle voimia! Ajatteletko tosissaan, että sä pystyisit pelkillä lieskoilla mun nirhaa? Mä en tiedä mitä tää just teit, mutta mulla on semmonen kutitus, että tästä tulee tosi ärsyttävää. Ota lisää liekkiä. Oi. Absorboi. Oi, toi paha. Antaudu. Tai meidän internetpisteemme kuluttavat sinut loppuun. Turhat internetpisteet. Hetkinen. Miten en voinut nähdä tätä aikaisemmin? Kaksikin voi pelata tätä peliä. Olen ekspertti online äänestämisessä. Muistatko, kun internet polli teki Mountain Brewsta semmoisen maun kuin Hitler oli ihan siisti jätkä? Joo, mä tein kaikki noi äänet käsi. Mahdotonta. Se olisi pitänyt ottaa ainakin 2 viikkoa. Mitä sä luulet, että mä teen joka päivä, kun istun tietokoneen edessä? Voisiko enää olla The One? Sano hyvästit arvokkaalle karmallesi. Kuolle.
kuole. Voi ei, minun karvani. Nick oppii alaspäin äänestyksen. Downvote. Mää, ota turpiisi. Downvote. Hahahaha. Pelas. Vei vaan sua. Haa, pohda. Eat shit, fundies. Syö pää paskaa, fundamentalistit. Hahaha, ilmastotavaraa. Hän ei tarvitse taida selvitä. Vain rohkein voi lähteä pakoon Reddianin käsistä ilman, että hänestä tulisi Reddiani itse. Voi, no se on perseestä. Mä keksin justiin se jotain ihan sairaan hyviä nimiä, millä kutsua häntä. Niinku Kyropa perse ja perse takapää. Nyt mä en voi edes käyttää niitä. Emme voi tehdä enää yhtään mitään hänen vuokseen. Mennään Toplelle ennen kuin muita saapuu. Voi mun pääni. Nyt peräänny. Mun pitää varmistaa, ettei hän ole kääntynyt. Älä liiku. Missä on Narval Pekoni? Mistä sä puhut? Vastaa minulle. Missä on Narvalin Pekoni? Mä en tiedä. Kuuletko sä, että tää on joku hemmetin peli? Missä on Narvalin Pekoni? En mä tiedä. Älä ammu. Susta ei saa mitään selkoa. Onko se oikeesti yksi niistä nyt? Näyttäisi siltä, että se on vieläkin joku tyhmä fundi. No, sä taitat olla oikeassa. Kyllä se pitäisi olla rohkeampi, miltä se näyttää. On vain yksi keino selvittää asia. Saganometri aktivoidu. 1337 kilosaagania. 690 kilosaagania. Eiks toi oo ihan hyvä? Kyllä vain. Paitsi internet-ateisteille ja valaistuneille eurooppalaisille useimmat ihmiset ovat onnekkaita saadessaan muutamia millisiä saaganeita. Puhumattakaan kilosaaganista. Kilosaaganit, millisaaganit? Voitko niin kun kääntää noin ihan imperiaalisille yksilöille? Kiitos. Mun perhe ei oikein usko tohon metrijärjestelmään. Turpa kiinni, puuli. 420 kilosaagania. Haha, kuulitko ton, puuli? Sä kuset verrattuna muuhun. Mutta silti ihan kohtuullisen hyvä rohkeustaso tommoselle ovelta ovelle evankelistille. Joo, no en mä aina ollut tommonen ovelta ovelle kaupustelija, että ihan mun edellisessä tehtävässä niin mun piti matkustaa tonne. Joo, ketään kiinnosta, puuli. Joo, Nick on oikeassa, puuli. Ketään ei kiinnosta. Mennään. Me ollaan oltu täällä ihan tarpeeksi. Pysykää lähellä ja seuratkaa Toplellissä. Sun treenit voi todellakin alkaa. Joo, menkää te edellä. Mä kyllä tuun perästä. Ajattelinko ne tosiaan, että mä kävelisin johonkin ulos? Muuten. Mun pitäis valmistaa mun kuumalle deitille tänään. Lonkero senpai. Olen niin nolostunut. Vain puhdas sydämisestä voi tulla meriprinsessa. Matkasi on vasta alkanut. Ja mä en voi odottaa mertaa, mitä tapahtuu meidän seuraavassa seikkailussamme. Joo, tuudakkaa seuraavalla viikolla nähdäksenne enemmän Lonkero
kuningaskunta kakkosesta. Miksi sun pitää olla 2D Sokosukan? Sokosukushu-chan? En voi tehdä mitään sinulle, minun lonkeroprinsessani. En mitään, mikä vaatisi pirusti vaivan näköä minun osaltani. Voi Nixan, sinä teit minusta onnellisimman vaifun maailmassa. Pitää sanoa, tai kyllä ihan näppärä Fedora. Voisiko se olla? Voi kyllä Nick. Kiitos set logiikallesi ja rohkeudellesi, jota näytit tänään. Anime on todellista tänään. Minäkin? Olen velkaa kaikista nerokkaista tieteen opetuksista. Voisinko lainata lausettasi? Lausetta ammattimaiselta lainauksen tekijältä. Usko itseesi! Jumala on perseestä. Polta märit seitä joka päivä. Neil deGrasse Tyson. You win. Minä voitin. Onnittelut. We did it. We are the champions of the world. Ja se oli Nick Beard, Keyboard Warrior. Very yes. Just smoking weed every day.